tulemaan. Harri Nieminen, Kajaanin urheiluautoilija, VV17 Golf GT:llä on myöskin saanut laskemassa kisaa tuolla historic-luokan puolella tuolla VV17 Golf GT:llä. Ikäkausiaan ulottuu tuonne Sasi Ykköseen asti, eli sehän on täysin mahdollista, että silläkin kalustolla sitten täällä ajellaan, kun Harri Nieminen, Toivakka, Viitonen, Luokka, Nelonen, Lapuan kisan voittaja ja monia muita hyviä sijoituksia on miehellä toki takana. Sitten siellä numerolla 3 luokan 16